Lämpöpumpun lämmönlähteenä voi olla esimerkiksi maa- tai kallioperä, vesistö, poistoilma, ulkoilma, jätevesi tai rakennuksen jäähdytysjärjestelmä. Lämpö siirretään lämmönlähteestä lämpöpumpun kylmäaineeseen lämpöpumpun höyrystimessä joko suoraan tai lämmönkeruuliuoksen avulla. Esimerkiksi ulkoilmalämpöpumpun höyrystimessä lämpö siirtyy suoraan kylmäaineeseen ja maalämpöpumpussa lämpö kerätään lämpökaivosta lämmönkeruuliuokseen, josta se siirretään lämpöpumpun höyrystimessä lämpöpumpun kylmäaineeseen. Lämpöpumpun höyrystimessä kylmäaine ensin höyrystyy lämpötilan pysyessä likimain vakiona. Höyrystimen loppuosassa kylmäaine vielä tulistuu, eli lämpenee muutaman asteen, jolloin vältetään nestemäisen kylmäaineen kulkeutuminen lämpöpumpun kompressorille. Lämpöpumpun kompressori imee höyrystimeltä, kuivaa kylmäainehöyryä ja puristaa sen korkeaan paineeseen. Puristuksen aikana kylmäaine lämpenee voimakkaasti. Korkeapaineinen ja korkealämpötilainen kylmäainekaasu johdetaan lämpöpumpun lauhduttimeen, jossa kylmäaine ensin jäähtyy ja sitten lauhtuu nesteeksi. Kylmäaineen jäähdyttämisessä ja lauhtumisessa vapautuva lämpö siirretään lauhduttimessa rakennuksen lämmitysjärjestelmän veteen tai suoraan sisäilmaan, jos kyseessä on ilma-ilma-lämpöpumppu. Lauhtunut neste virtaa paisuntaventtiilin kautta takaisin höyrystimelle.